Moi! Moi! Tänään me tehdään Bean Boo tää challenge. Nyt Allu, joka puhuu taustaäänenä. Ja se on vähän creepyä. Okei. Okay. Joo, ja mä oon Mirkku Murkku, kaikki tietää sen varmasti. Okei, okay. No niin, sä aloita varmaan, se pyöristää. Mä oon lentänyt tänne. Häh? Hyvä tohon. Me kuvataan nyt tää uudestaan, koska mä vahingossa painoin toi silleen pois. Koska se on tyhmä. Koska mä oon tyhmä. Hammastahna tai mustikka. Joo. Se ei oo paha. Voi vitsi, mä ei ois pitänyt saada toi vikana. Niin. Marian sama. Hammastahna. Tää ei hyvä. Tää on hyvä. Tää on kirpeät. No se on hammastahna. Tein niin hyvää, kun mä ajattelin, mutta on tää ihan ok. Räkä tai mehukas päärnä. Tämmönen. En maista. Onks mun pakko? N. Y. Niinku tää. Tee nyt. On sairaan. Mäkin sain räkäkin. Ei se on niin pahaa. No lopussa se maistuu suolaiselta, kun mä söin kerran tällaista. No, mun räkä ei ainakaan maistu tolta, että se Ei munkaan. maistuu. Okei, mä en oo kyllä edes tiedänyt, että mun räkä maistuu. Mä yritän. Meni siis kokonaisena. Kenen vuoro pyörittää? Mulla on kiva, kun mulla on täällä niinku suklaat, mitä mä voin syödä siihen päälle tälleen. Sitten teillä on vaan vettä. Epää. Toi tuli uudestaan. Mitä mä tein? Mä pelleilen tän liikaa. Haisevat sukat tai tutti frutti. Hyi. Mä en halua niitä sitä Haisevaa sukkaa. Okei. Siis ekan mä luulin, Tuttifrutin. että se oli... Mä sain tuttifrutin. Mä en. Se on sika hyvää. Ei kun. Mä oon äijä. Mä syön tän. Mäkin oon äijä, mä syön tuttifrutin. Meno. Mä nieltä. Voit sä antaa sen tänne päin? Äijä. Ai. Satutit mua. Hyi, toi on paha. Nyt mä saisin nieltua. Hyi. Paha. Maistuukohan edes noin haisevat sukat oikeesti? Toi on kummalla puolella toi on. Mä jätän kananmuna tai koiran ruoka. Ei kun. Mä jätän kananmuna tai voikuppari. Tämmönen. Tämmönen kananmuna. No niin! Sain sen jo. No, et sä halua. Ei En mä pakko halua ottaa. sitä Okei, uudestaan. yhteen. Voipappari. Mä purasin yhden kerran sitä. Sitten niinku lemu. Se haju niinku valtaa sen, eikö se maku valtaa sen suun? Ei tää kannattaa. Mä en tykkää hirveästi voipopparista. Kenen vuoro pyörittää? Sun. Oksennus tai persikka? Ja nyt mä oikeesti. Nyt mä syön tää. Mua ei kiinnosta vitsi. Mä työnnetän mun suuhun. Mikä se toinen maku oli? Persikka. Ei. Ei. Minä käydä sylkeä se pois, kun se oli niin pahaa. Mun oksennus ei maistu. Sori! No itse taas pois. Mä en oo varma, mikä tää on. Menikö se taas pois? Me voidaan laittaa anteeksi mä kiljun. Mä kävin sen. Pitäis mä laittaa latauksen? Saatko paljon suakkuun? Kestääkö se sen verran, kun ei? Tuosta loppui äsken akku, joten me jatketaan nyt eri paikassa. Niin, koska... No niin. Eli... Kenen voi pyörittää? Mä haluan teille tulee koiran ruoka. Sit meiltä tulee nyt se. Lime tai toi... Haluatko sä nurmikko. maistaa? Tommonen. Jos siellä Siellä on enää yksi. Okei, niin sä voit ottaa. Ota tuolta. Tai ihan saleen nurtsi. Lime. Nurtsi. Ja saa sen omassa Miten videossa siellä aina on 3 nurtsin. nurmikkoa, mutta sit ei oo kuva 1 lime. Ei hyvä.
Rack. Ei oikeesti ole hyvä. Mut sä oot äijä, sä pystyt tähän. Niin onkin. No niin, mä pyöritän. Meillä on ollut jo. Ei kun onks meillä ollut vavapylpyhe jo? On. Ei oo. Ei kun ei. Ei oo. Eikö toinen ole kookos? Joo. Mut pelottaisi mulla tapahtui silleen niinku Janetelle, kun se otti vahingossa se voipoppari. Okei, N. Tee nyt. Kookos. Ei kun vavapylpy. Kookos. Eikö sä kooko? Mä en muista sitä kookosta. Oikeesti. Mä halusin kookoksen. Santtu. Oho. Eikö sen kookoksen? Hyvä. Okei, no niin sun vuoro. Meillä on ollut jo. Tiedätkö kun on niitä alkoholittomia pinakolaadoja? On Sä maistuu vähän just siltä. äsken. Mikä toi on? Koiraruoka tai suklaavannukas. Juu, se on tämmönen ruokakäärä. Ja nyt on paskalta. Se liha maistuu ihan sikavaa. Hyi! Haluatko koiraruokaa? Eiku et sä voittaa sit kyllä suklaata. Se kookos oli parempaa. Mitä sieltä ei oo vielä tullut? Onks me tullut Mätämunaa. Onks meillä tullut semmonen? On! Mun mielestä. Meillä ei oo tullut. Ei ole tullut kaikki. No, onks meillä tullut jo kaikki noin nopeasti? On. Ilmeisesti ei oo tullut kaikki vielä. Ei muistakaan. Jos otat se silmät kiinni molemmat yhden tuolta ja sit Ok, mikä tulee, tehdään. niin sä syöt Ota mä sen. sekoitan vähän. Joo. Ota se eka. Mikä tää on? Mätä kananmuna tai voipari. Oi, mä en kato. Ei! Mikä sait? Oksennus. Mä sain sen. Mätä kananmuna. Ota sä. Soppanen. Ota. Ei se hammasta ainakaan varmaan niin pahaa. Tää on se marja. Ota vielä yhden. Haisuva sukka tai voipoppari. Ei kun. Toi. Hammasta. No. Mitä toi on? Mikä tää oli? Näytä. Haisuvat sukat tai tuttifrutti. Mä saan yhtään tuttifruttia. En mäkään. Sit se selkä. Eikö oikeesti? Tää on parempaa kuin se marja. Ai se hammasta. Ai se hammasta. Vielä kerran. Katsotaan. On joku hyvän. Jos sä oot saanut tän äsken jotain uudestaan. Mikä tää on? Se on se Haisuvat sukka. haisivat sukat. Hei, ota varmuuden, jos on tuttifrutti. No vaan. Yritä syödä se. Räkä tai... Tää on räkä. Meukas pärnä! Oikeesti. Ja sun ilme muuttuu vähän. Ei kun antaa joo. Se on se. Otetaanko sitä mitä? Joo. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsitte. Antakaa peukut ylös. Tilatkaa, kommentoikaa. Moi moi! Moikka. Tehdäänkö se mun loputus vai? Ei. Moi moi!